Oppitunti 1. Osuuskaupan idea. Oletko koskaan ajatellut, kuinka paljon enemmän aikaa meillä olisi, jos toimisimme osuuskunnassa sen sijaan, että kävisimme kokopäiväisesti koulua? Minun on myönnettävä, että se kuulostaa kiehtovalta. Miten se tarkalleen ottaen toimisi? No, voisimme jakaa aikamme työn ja opiskelun välillä. Kuvittele, että hankkisit tosielämän kokemusta samalla kun opiskelet. Kuulostaa kyllä houkuttelevalta. Mutta entä jos todellinen maailma häiritsee meitä liikaa? Häiriötekijät ovat varmaan vaaraksi. Ajattele vaikka niitä kahvitaukoja, joita voisimme pitää. Kahvitauot. Nyt puhutte minun kieltäni. Juuri niin. Voisimme jopa pitää kokouksia kahvikupin äärellä. Se tekisi oppimisesta vähemmän pakkopullaa. Näen sen jo nyt. Tervetuloa tietokahvikerhoon. Ja mottomme voisi olla, siemaile ja opiskele. Loistavaa. Mutta entä jos kahvi on liian vahvaa? Sitten me sen sijaan sipaisimme ja tsoomaisimme. Tai siemailen ja kuohutan. Tunnen jo kofeiinin potkaisevan vointiani. Seuraavaksi neuvottelemme sopimuksia kahvipapujen toimittajien kanssa samalla, kun opiskelemme algebraa. Kukapa olisi uskonut, että matematiikka voi johtaa kahviimperiumiin? Kuvittele mahdollisuudet. Voisimme jopa opettaa muille yhtälöiden tasapainottamista ja espressosottien tekemistä. Tykkään siitä. Kurssi aiheesta, täydellisen oluen matematiikka. Ja sisällyttäisimme laboratorio-osion käytännön oluenpanoharjoituksia varten. Näen sen nyt. Opi oluenlaittoa samalla kun olutta valmistat. Osuuskuntamme voisi mullistaa koulutuksen sellaisena kuin me sen tunnemme. Tai ainakin tee siitä herkullisempaa. Olen vakuuttunut. Esitelkäämme tämä ajatus opettajillemme. Joo, nostetaanpa vähän jännitystä pystyyn. Kuka tietää? Ehkäpä aloitamme uuden trendin. Oppitunti 2. Illallisjuhlien suunnittelu. Mielestäni meidän pitäisi jakaa tehtävät illallisjuhliamme varten. Miten järjestämme tämän? Voin hoitaa alkupalat ja juomat. Minulla on ihastuttavia ideoita. Kuulostaa upealta. Mitä alkupaloja sinulla on mielessäsi? Ajattelin tehdä bruschettaa ja täytettyjä sieniä. Ne ovat aina hitti. Erinomaisia valintoja. Minä hoidan sitten pääruuan. Mitä mieltä olet paahdetun kanan valmistamisesta? Paahdettu kana kuulostaa herkulliselta. Lisäisitkö jotain erityisiä mausteita? Ehdottomasti. Minulla on salainen mausteseos, joka tekee siitä vastustamattoman. Olen utelias. Mitä muuta aiot tarjoilla kanan kanssa? Ajattelin valkosipulilla maustettua perunamuusia ja höyrytettyjä kasviksia. Yksinkertaista, mutta herkullista. Täydellistä. Se täydentää kanaa kauniisti. Toivon, että vieraamme arvostavat tätä työtä, jonka tähän panostamme. Kyllä ne varmasti tekevät niin. Kukapa ei rakastaisi hyvin valmistettua ateriaa. Siitä puheen ollen, miten aiot hoitaa juomat? Aion tarjoilla valikoiman puna- ja valkoviinejä. Saatan myös valmistaa oman nimikkokoktailin. Nimikkokoktail. Nyt nostat rimaa. Kyllä. Näen mielessäni virkistävän mojiton. Se miellyttää varmasti väkeä.
Voin jo kuvitella ystäviemme nauttivan juomista ruokaa odotellessa. Ja toivon, että he nauttivat alkupaloista yhtä paljon kuin minä. Taidoillasi olen varma, että niistä tulee menestys. Kiitos. Pidän huolen siitä, että ne ovat myös kauniisti esillä. Esitys on avainasemassa. Älkäämme unohtako tunnelman luomista musiikilla. Ehdottomasti. Hyvä soittolista kohottaa tunnelmaa. Uskon, että olemme matkalla kohti ikimuistoista iltaa. Todellakin. Odotan innolla, miten kaikki menee. Viimeistelkäämme valmistelut ja valmistautukaamme tekemään vaikutus vieraisiimme. Oppitunti 3. Haastattelukokemus. Miten haastattelusi meni? Se meni upeasti. Olen aika innoissani tästä tilaisuudesta. Se on mahtava uutinen. Mikä teki siitä niin nautinnollisen? Haastattelija oli erittäin ystävällinen. Se tuntui enemmän keskustelulta kuin kuulustelulta. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Pidän haastatteluissa rennosta ilmapiiristä. Juuri niin. Se antaa mahdollisuuden ilmaista ajatuksia vapaasti. Vastasitko kaikkiin kysymyksiin epäröimättä? Useimpiin kyllä. Yksi hankala kysymys kuitenkin oli. Mikä se oli? Olen utelias tietämään. He kysyivät, mikä on suurin heikkoutesi? Klassinen kysymys. Miten vastasit? Sanoin, että suurin heikkouteni on se, että olen liian yksityiskohtiin suuntautunut. Tuo on fiksu vastaus. Se osoittaa, että välität laadusta. Kiitos. Luulin sen olevan turvallinen vastaus. Niin todellakin on. Sanoin, että suurin heikkouteni on rakkauteni naposteltaviin. Välipaloja. Se on ainutlaatuista. Miten he reagoivat? He nauroivat ja sanoivat arvostavansa rehellisyyttä. Hienoa. Huumori voi olla hyvä jäänmurtaja. Todellakin. Se tekee haastattelusta vähemmän jännittävän. Tunsitko olosi hermostuneeksi missään vaiheessa? Vähän, mutta muistutin itseäni hengittämään syvään. Hengittäminen on välttämätöntä. Harjoittelin vastauksiani etukäteen. Fiksu veto. Valmistautuminen on avain menestykseen. Tunsin oloni itsevarmaksi, koska olin tehnyt läksyt. Minun täytyy muistaa se seuraavaa haastatteluani varten. Kyllä, harjoitus tekee mestarin. Haluatko kuulla heiltä vastauksen? Ehdottomasti. Odotan innolla, että näen, valitaanko minut. Minulla on siitä hyvä tunne. Kiitos. Tukeasi merkitsee minulle paljon. Juhlitaan yhdessä, jos saat työpaikan. Kuulostaa suunnitelmalta. Jäätelöä kenties. Jäätelöä. Olen jo innoissani siitä. Oppitunti 4. Naisurheilijoiden voimaannuttaminen. Olen innoissani aloitteestamme tukea naisten yleisurheilua. On aika toimia.
Ehdottomasti. Meidän on keskityttävä yleisurheilu, tennis- ja softball-ohjelmiin. Näillä urheilulajeilla on uskomaton kasvupotentiaali. Miten aloittaisimme? Ehdotan, että järjestämme varainkeruutapahtuman. Se voisi herättää huomiota ja tukea. Varainkeruutapahtuma kuulostaa täydelliseltä. Mitä aktiviteetteja siihen tulisi sisällyttää? Ehkä voisimme järjestää yleisurheilujoukkueelle hauskan juoksun. Se edistäisi kuntoilua ja yhteisöllisyyttä. Tuo on loistava idea. Hauska juoksulenkki varmasti vetäisi puoleensa osallistujia. Lisäksi voisimme järjestää tennisturnauksen. Ystävällinen kilpailu tuo aina ihmiset yhteen. Voin jo kuvitella kentällä vallitsevan jännityksen. Entäpä softball-ohjelma? Softballin osalta voisimme järjestää taitokurssin. Se auttaisi nuoria tyttöjä parantamaan peliään. Osaamisklinikka on erinomainen tapa osallistaa yhteisöä. Miten meidän tulisi mainostaa tapahtumiamme? Sosiaalinen media olisi tehokas työkalu. Meidän pitäisi luoda huomiota herättäviä julkaisuja. Olen samaa mieltä. Voisimme myös ottaa yhteyttä paikallisiin yrityksiin sponsoroinnin saamiseksi. Kyllä, paikalliset yritykset haluavat usein tukea yhteisöaloitteita. Se on win-win-tilanne. Näen jo positiivisen vaikutuksen. Inspiroimme monia nuoria urheilijoita. Se on tavoite. Nuorten tyttöjen voimaannuttaminen urheilun kautta on olennaista. Kuvittele, kuinka paljon itseluottamusta he saavat osallistuessaan näihin ohjelmiin. Ja ne ystävyyssuhteet, joita he matkan varrella solmivat. Urheilu luo kestäviä siteitä. Juuri niin. Meidän on korostettava viestintässämme tiimityötä ja johtajuutta. Kannustakaamme myös vanhempia osallistumaan. Heidän tukensa on ratkaisevan tärkeää. Olen täysin samaa mieltä. Yhdessä voimme luoda voimakkaan liikkeen. Olen innoissani siitä, mitä voimme saavuttaa. Tällä aloitteella on merkitystä. Aloitetaanpa tämä matka naisurheilijoiden voimaannuttamiseksi. Oppitunti 5. Yliopisto vs. ammattikorkeakoulu. Näyttää siltä, että monet opiskelijat pitävät yliopistoa hauskempana kuin ammattikorkeakoulua. Se on totta. Monet uskovat, että yliopisto tarjoaa vilkkaampaa sosiaalista elämää. Juuri niin. He usein luulevat voivansa nauttia juhlista ja tapahtumista ilman välittömiä huolia. On mielenkiintoista, miten tuo käsitys vaikuttaa heidän valintoihinsa. Mietin, ymmärtävätkö he, että myös ammattikorkeakoulussa voi olla hauskaa. Se voi olla. Yhteisöoppilaitoksissa on usein myös hauskoja aktiviteetteja ja kerhoja. Monet opiskelijat jättävät nuo mahdollisuudet huomiotta. He keskittyvät yksinomaan yliopistokokemukseen. Ehkä heitä houkuttelee kampuksella asumisen viehätys. Kampuksella asumisessa on ehdottomasti puolensa. Myöhäisillan välipalat ja spontaanit kokoontumiset. Äläkä unohda vapautta. Opiskelijat voivat itse päättää aikatauluistaan. Tuo vapaus voi kuitenkin olla kaksiteräinen miekka. Miten niin? Joillakin voi olla vaikeuksia ajanhallinnan kanssa ja he saattavat olla poissa tunneilta. Tuo on ihan pätevä pointti.
He saattavat nauttia hauskanpidosta, mutta laiminlyödä opiskelunsa. Samaan aikaan ammattikorkeakouluopiskelijoiden on usein tasapainoteltava työn ja kurssien välillä. Kyllä. Ne keskittyvät usein käytännön taitoihin ja työelämävalmiuteen. Yhteisöopisto voi myös tarjota vankan pohjan tuleville opinnoille. Todellakin. Monet opiskelijat siirtyvät yliopistoihin valmistuttuaan. Ja usein he tekevät niin pienemmällä velalla. Se on merkittävä etu. Kyllä. Opiskelijoiden tulisi miettiä pitkän aikavälin tavoitteitaan ennen päätöksentekoa. Olen samaa mieltä. Hauskuus on tärkeää, mutta niin on koulutuksen laatukin. Ehkä meidän pitäisi tehdä ammattikorkeakoulun hyötyjä tunnetuksi tehokkaammin. Se on loistava idea. Sekä hauskanpidon että opetuksen korostaminen voisi houkutella lisää opiskelijoita. Kyllä. Voisimme auttaa muuttamaan käsitystä ammattikorkeakoulusta. Yhdessä voimme saada aikaan muutoksen. Kuka väittää, ettei koulutus voi olla hauskaa? Juuri niin. Oppiminen voi olla nautinnollista missä tahansa ympäristössä. Levittäkäämme sanaa ja kannustakaamme opiskelijoita tutustumaan kaikkiin vaihtoehtoihinsa. Oppitunti 6. Karhun kohtaaminen. Et usko, mitä eilisellä kävelylläni tapahtui. Vau, kuulostaapa kiehtovalta. Mitä kohtasit? Tapasin musta karhun polulla. Se oli melkoinen seikkailu. Karhu. Se on sekä jännittävää että kauhistuttavaa. Mitä teit? Aluksi jähmetyin. Luulin olevani luontodokumentissa. Näyttikö se ystävälliseltä vai oliko se valmis latautumaan? Se ei näyttänyt ystävälliseltä. Se penkoi pensaita tietämättömänä läsnäolostani. Hermoja raastavaa. Miten onnistuit pysymään rauhallisena? Muistin oppimani asian, älä juokse ja pidä meteliä. Niinpä aloin puhua sille. Karhulle puhuminen. Mielenkiintoinen strategia. Mitä sanoit? Sanoin, heippa, herra karhu. Olen vain ohikulkumatkalla. Toivottavasti se ymmärsi sinut. Kiinnittikö se huomiota? Yllättäen se nosti päätään ja katsoi minua. Luulin pyörtyväni. Mitä tapahtui seuraavaksi? Yrititkö paeta? Ei ollenkaan. Peräännyin hitaasti, yhä puhuen. En halunnut säikäyttää sitä. Viisas veto. Karhut voivat olla arvaamattomia. Juuri niin. Muutaman hetken kuluttua se menetti kiinnostuksensa ja jatkoi ruoan etsimistä. Kuulostaa läheltä piti tilanteelta. Miltä sinusta tuntui jälkikäteen? Tunsin helpotuksen ja riemun sekoituksen. En ollut koskaan ennen nähnyt karhua läheltä. Olipa aikamoinen tarina kerrottavaksi. Olisin varmaan huutanut. Melkein teinkin. Mutta muistin harjoitteluni. Sinun pitäisi olla ylpeä rohkeudestasi. Kaikki eivät selviäisi siitä hyvin. Kiitos. Taidan tarvita teepaidan, jossa lukee selvisin karhun kohtaamisesta. Se olisi loistava keskustelun aloitus.
Voisin käyttää sitä seuraavalla vaelluksellamme. Varmuuden vuoksi, jos kohtaamme toisen karhun. Toivotaan, ettei niin käy. Ehkä meidän kannattaisi pysytellä vähemmän seikkailunhaluisilla poluilla. Samaa mieltä. Mutta täytyy myöntää, että siitä saa hienon tarinan. Oppitunti 7. Älykäs suunnittelu. Täytyy sanoa, että matkan suunnittelu voi olla melkoinen seikkailu. Todellakin. Oletko koskaan yrittänyt suunnitella reittiäsi etukäteen? En ole, mutta olen kuullut, että se on fiksu strategia. Niin todellakin. Se säästää aikaa ja vähentää stressiä. Kuulostaa loogiselta. Mitä ehdotat minun sisällyttävän suunnitelmaani? Ensin tunnista kaikki paikat, joissa haluat käydä. Se on järkevää. Pitäisikö minun sitten järjestää ne loogisessa järjestyksessä? Juuri niin. Se auttaa välttämään takaiskuja. Ymmärrän. Entäpä kussakin paikassa tarvittava aika? Hyvä pointti. Ajan arviointi auttaa pysymään aikataulussa. Pitäisikö minun ottaa huomioon myös liikenneolosuhteet? Ehdottomasti. Liikenne voi olla arvaamatonta, etenkin ruuhka-aikaan. Pidän sen ehdottomasti mielessä. Onko muita vinkkejä? Kyllä. Pidä aina varasuunnitelma. Varasuunnitelma. Kuulostaa viisaalta. Kyllä, asiat eivät aina mene suunnitelmien mukaan. Arvostan neuvojasi. Tunnen itseni jo valmiimmaksi. Olen iloinen kuullessani tuon. Suunnittelu voi olla hauskaa. Niin näyttää. Nautin tästä prosessista nyt paljon enemmän. Tulet kyllä toimeen. Muista vain pysyä joustavana. Joustavuus on avainasemassa, ymmärrän kyllä. Juuri niin. Nautitaan nyt tästä kahvista samalla kun suunnittelemme reittejämme. Täydellinen idea. Tehdään tästä matkasta unohtumaton. Oppitunti 8. Maisteluseikkailuja. Oletko koskaan maistanut paikallisia herkkuja täällä? En ole. Mitä suosittelet? Ehdotan, että aloitamme tuoreista hedelmistä. Ne ovat aivan ihania. Kuulostaa houkuttelevalta. Millaisia hedelmiä heillä on? Niillä on eksoottisia hedelmiä, kuten pitahajaa ja litsiä. Oletko koskaan maistanut niitä? Olen nähnyt ne vain kuvissa. Haluaisin kovasti kokeilla niitä. Hienoa. Etsitään myyjä, joka myy niitä. Katso, tuolla on koju. Mennäänkö? Kyllä, mennäänpä kojulle ja pyydetään näytettä. Olen innoissani. Maistelu on paras tapa päättää. Todellakin. Saatat löytää tänään uuden suosikkihedelmän. Toivottavasti. Mitä muuta meidän pitäisi tutkia täällä? Paikalliset leivonnaiset ovat myös ehdottomasti kokeilemisen arvoisia. Ne tunnetaan ainutlaatuisista mauistaan. Oikeasti. Millaisia makuja ne tarjoavat? Heillä on kaikkea laventelista kardemummaan. Melko seikkailun haluista, eikö vain? Ehdottomasti.
Laventelin maku kiehtoo minua. Kysytäänpä leipurilta suositusta. Hyvä idea. En malta odottaa, että pääsen maistamaan niitä. No niin, mennään. Tehdään tästä herkullinen seikkailu. Kyllä. Olen valmis kulinaariselle matkalle. Yhdessä löydämme parhaan, mitä näillä markkinoilla on tarjota. Olen innoissani. Sukellamme tähän paikalliseen gastronomiseen kokemukseen. Maistelumme jälkeen voimme jakaa suosikkimme muiden kanssa. Oppitunti 9. Keraamisilla veitsillä ruoanlaiton taito. Ostin hiljattain keraamisen veitsisetin. Ne ovat aika merkittäviä, tiedäthän. Oikeastiko? Olen kuullut, että ne ovat kestäviä ja pysyvät terävinä pidempään. Onko se totta? Ehdottomasti. Olen käyttänyt niitä useita kertoja, ja olen vaikuttunut niiden suorituskyvystä. Kuulostaa upealta. Miten ne vertautuvat perinteisiin metalliveitsiin? No, ne ovat kevyempiä, mikä tekee vihannesten leikkaamisesta paljon helpompaa. Se tuntuu lähes vaivattomalta. Voin kuvitella. Tarvitsevatko ne kuitenkaan erityistä hoitoa? Kyllä, niitä täytyy käsitellä varoen. Ne eivät ole yhtä anteeksiantavaisia kuin metalliveitset, jos ne putoavat. Se on järkevää. Varmaan täytyy olla varovainen. Miten he käsittelevät kovempia aineksia? Yllättävän hyvin. Pilkoin eilen kurpitsaa, ja se oli lastenleikkiä. Se on aika vaikuttavaa. Minulla on usein vaikeuksia sitkeämpien vihannesten kanssa. Sinun kannattaa ehdottomasti kokeilla niitä. Ne tekevät ruoanlaitosta nautinnollisempaa. Haluaisin kovasti. Luuletko, että voisin käyttää niitä myös leivän viipalointiin? En suosittele sitä. Niiden muotoilu sopii paremmin hedelmille ja vihanneksille. Hyvä tietää. En haluaisi pilata noin kaunista veitsisettiä. Juuri niin. Ne eivät ole vain työkaluja, ne ovat taideteoksia keittiössä. Ymmärrän kyllä, miksi olet niistä inoissasi. Kuulostaa kannattavalta sijoitukselta. Niin todellakin. Lisäksi ne tekevät ruoanlaittokokemuksestani paljon hauskempaa. Oppitunti 10. Keskustelun kadonnut taito. Kaipaan ehdottomasti niitä aikoja, kun ihmiset oikeasti keskustelivat. Jaan tämän tunteen. Tuntuu kuin kaikki olisivat liimautuneet näyttöihinsä. Aivan. Muistatko, kun puhuimme tuntikausia ilman häiriötekijöitä? Kyllä. Ne olivat parhaita hetkiä. Keskustelut tuntuivat merkityksellisemmiltä. On valitettavaa, että sosiaalinen media on ottanut vallan. Niin on. Voimme kuitenkin herättää keskustelun taidon henkiin. Miten ehdotat meidän tekevän sen? Aloitetaan laittamalla puhelimet pois keskustelujemme ajaksi. Loistava idea. Olen täysin mukana. Hienoa. Mistä aiheesta meidän pitäisi keskustella ensin? Entä kasvokkain tapahtuvan viestinnän merkitys? Erinomainen valinta. Se rakentaa vahvempia yhteyksiä, eikö niin? Ehdottomasti.
Tunnen itseni sitoutuneemmaksi, kun näen jonkun ilmeet. Minä myös. Kehonkieli kertoo paljon. Niin varmasti. Entä kuuntelutaidot? Kuunteleminen on ratkaisevan tärkeää. Se osoittaa, että arvostamme toisen ihmisen ajatuksia. Olen samaa mieltä. Se tekee keskusteluista paljon rikkaampia. Oletko huomannut, kuinka usein ihmiset keskeyttävät toisiaan? Kyllä. Se on aika ärsyttävää. Niin todellakin. Kärsivällisyys on avainasemassa hyvässä keskustelussa. En olisi voinut sanoa sitä paremmin. Ehkä meidän kannattaisi harjoitella tätä yhdessä. Se olisi ihanaa. Haastakaamme toisiamme. Mitä jos keskustelisimme jostain satunnaisesta aiheesta joka viikko? Loistava idea. Olen jo innoissani. Minä myös. Palautetaan keskustelun ilo. Odotan innolla, miten keskustelumme kehittyvät. Oppitunti 11. Kohteen löytäminen. Olen innoissani tulevasta automaatkastamme. Kuulostaa hyvältä. Onko sinulla suosituksia tietyistä kaupungeista? Ehdottomasti. Olen kuullut ihania asioita viehättävästä Asheville-nimisestä kaupungista. Asheville. Mikä tekee siitä niin erityisen? Se tunnetaan upeista vuoristomaisemistaan ja vilkkaasta taideelämästään. Kuulostaa kyllä houkuttelevalta. Onko siellä paikallisia nähtävyyksiä? Kyllä. Siellä on kauniita vaellusreittejä ja taidegallerioita, joita voi tutkia. Rakastan patikointia. Se olisi loistava tapa nauttia luonnosta. Todellakin. Lisäksi paikalliset taiteilijat usein esittelevät töitään ulkona. Kuulostaa ihastuttavalta. Entäpä ruokavaihtoehdot? Kaupunki on kuuluisa maatilalta pöytään ravintoloistaan. Arvostan tuoretta ruokaa. Minun on kokeiltava paikallista ruokaa. Et tule pettymään. Heillä on upeita sesongin mukaisia ruokia. Voin jo kuvitella herkulliset maut. Onko muita kaupunkeja harkittavaksi? Entä jos kävisit rannikkokaupungissa, kuten Bayviewssa? Bayview kuulostaa ihanalta. Mitä siellä voi tehdä? Voit rentoutua rannalla ja nauttia vesiurheilusta. Kuulostaa täydelliseltä tavalta rentoutua. Rannan tuntumassa on myös viehättäviä kahviloita. Voin kuvitella itseni siemailemassa kahvia merinäköalan äärellä. Juuri niin. Se on ihanteellinen paikka rentoutumiseen ja hauskanpitoon. Olen myyty. Lisätäänpä molemmat kaupungit matkasuunnitelmaamme. Loistava idea. Tästä matkasta tulee unohtumaton. Oppitunti 12. Ymmärtämisen taito. Oletko koskaan miettinyt, miten eri ihmiset kokevat asiat eri tavalla? Ehdottomasti. On kiehtovaa, miten kokemuksemme muokkaavat tunteitamme. Juuri niin. Joskus mietin, mitä toisen ihmisen päässä liikkuu. Se on syvällinen kysymys. Se on kuin mysteeri, joka odottaa ratkaisuaan.
Todellakin. Oletamme usein, että muut tuntevat samoin kuin me. Kyllä, mutta se ei aina pidä paikkaansa. Jokaisella ihmisellä on oma tarinansa. Miten voimme todella ymmärtää, mitä toinen ihminen kokee? Aktiivinen kuunteleminen on loistava alku. Se osoittaa, että välitämme heidän tunteistaan. Olen samaa mieltä. Avointen kysymysten esittäminen voi paljastaa paljon enemmän. Kyllä. Se rohkaisee toista ihmistä jakamaan ajatuksiaan vapaasti. Joskus minusta tuntuu, etten osaa kysyä oikeita kysymyksiä. Se on ymmärrettävää. Hyväksi kommunikoijaksi tuleminen vaatii harjoittelua. Mitä jos joku ei halua jakaa tunteitaan? Meidän on kunnioitettava heidän rajojaan. Jokainen avautuu omaan tahtiinsa. Se on viisas neuvo. Kärsivällisyys voi johtaa syvempiin yhteyksiin. Juuri niin. Ymmärtäminen vaatii empatiaa ja aikaa. On huomattavaa, kuinka paljon voimme oppia toisiltamme. Kyllä. Jokainen keskustelu voi olla ikkuna toiseen maailmaan. Nautin uusien näkökulmien löytämisestä. Se rikastuttaa elämääni. Minä myös. Jatkakaamme tämän ymmärtämisen taidon harjoittelua. Ehdottomasti. Yhdessä voimme luoda empaattisemman maailman. Oppitunti 13. Luovat ilmaisut. Hienoa. Harrastan maalaamista ja luonnostelua. Oikeasti. Mistä tyylistä pidät eniten? Rakastan impressionismia. Se vangitsee tunteet kauniisti. Impressionismi on kiehtovaa. Ihailen värien käyttöä. Kiitos. Entä sinä? Millaisesta valokuvauksesta pidät? Minua kiehtoo erityisesti luontokuvaus. Luontokuvaus. Kuulostaa upealta. Kyllä. Rakastan maisemien ja villieläinten kuvaamista. Onko sinulla suosikkipaikkaa valokuvillesi? Vuoret ovat suosikkejani. Näkymät ovat henkeä salpaavat. Voin kuvitella. Oletko koskaan harkinnut maalaamisen ja valokuvauksen yhdistämistä? Mielenkiintoinen idea. Miten se toimisi? Voit käyttää valokuviasi inspiraationa maalauksiin. Tykkään siitä. Se toisi työhöni ainutlaatuisen ulottuvuuden. Juuri niin. Osasit yhdistää nämä kaksi taidemuotoa kauniisti. Voisinpa kokeilla tuota. Luonnosteletko koskaan valokuvien perusteella? Kyllä, teen. Se auttaa minua parantamaan taitojani. Se on loistava harjoitus. Se parantaa myös havainnointikykyä. Todellakin. Millä kameralla kuvaat? Käytän järjestelmäkameraa. Se tarjoaa paljon monipuolisuutta. Olen kuullut, että ne ovat erinomaisia. Pidätkö kuviesi muokkaamisesta? Kyllä. Editoimalla voin parantaa kuvien tunnelmaa. Se on järkevää.
Se lisää henkilökohtaista tunnelmaa. Juuri niin. Taiteessa on kyse henkilökohtaisesta ilmaisusta. Olen täysin samaa mieltä. Meidän pitäisi jonain päivänä tehdä yhteistyötä jonkin projektin parissa. Se olisi mahtavaa. Jo pelkkä ajatuskin siitä on innoissani. Vaihdetaanpa ajatuksia ja inspiroidaan toisiamme. Oppitunti 14. Strateginen suunnittelu. Uskon, että investoinnit ovat ratkaisevan tärkeitä ennen kuin teemme mitään muutoksia projektiimme. Selvä. Voimmeko myös keskustella erityisistä parannusta vaativista osa-alueista? Totta kai. Ensin meidän tulisi arvioida nykyistä markkinointistrategiaamme. Hyvä pointti. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä menetelmiä? Mielestäni digitaalisia markkinointikanavia pitäisi harkita vakavammin. Digitaalinen markkinointi voisi tavoittaa laajemman yleisön. Olen samaa mieltä. Juuri niin. Sosiaalisen median alustat voivat olla varsin tehokkaita. Entä budjettimme näille uusille strategioille? Meidän on kohdennettava rahat viisaasti, jotta voimme maksimoida vaikutuksemme. Kuulostaa järkevältä. Ehkä voisimme aloittaa pienellä kokeilulla. Koeajo antaisi meille mahdollisuuden testata ideoitamme ilman suurempia riskejä. Pidän tuosta lähestymistavasta. Se antaa meille arvokkaita näkemyksiä. Meidän tulisi myös analysoida kilpailijoidemme strategioita. Kyllä. Heidän onnistumisistaan ja epäonnistumisistaan oppiminen voisi opastaa meitä. Ehdottomasti. On tärkeää pysyä ajan tasalla alan trendeistä. Kerätäänkö dataa ja esitelläänkö se ensi viikolla? Se on loistava suunnitelma. Kerään tietoa kilpailijoista. Ja voin keskittyä potentiaalisiin markkinointikanaviin. Täydellistä. Yhteistyö parantaa projektimme onnistumista. Odotan innolla, mitä voimme yhdessä saavuttaa. Minä myös. Huolellisella suunnittelulla voimme saada aikaan vaikuttavia muutoksia. Varmistakaamme, että sijoituksemme tuottavat positiivista tulosta. Samaa mieltä. Onnea strategiseen suunnitteluun ja tulevaan menestykseen. Oppitunti 15. Vahvuudella on merkitystä. Olen lukenut siitä, kuinka monet ihmiset kärsivät lihasheikkouden aiheuttamista vammoista. Se on melko huolestuttavaa. Minkä tyyppiset vammat ovat yleisimpiä? Usein se liittyy alaselkään ja polviin. Heikot lihakset voivat johtaa huonoon tukeen. Se on järkevää. Vahvat lihakset ovat välttämättömiä vakauden ja tasapainon kannalta. Juuri niin. Voimaharjoittelu voi auttaa ehkäisemään tällaisia vammoja. Pitäisikö sinun mielestäsi kaikkien sisällyttää voimaharjoittelua rutiineihinsa? Uskon niin. Se on hyödyllistä kaikenikäisille. Entä ne, jotka pelkäävät painonnostoa? He voivat aloittaa kehonpainoharjoituksilla. Ne ovat erittäin tehokkaita. Tuo on hyvä pointti. Yksinkertaiset harjoitukset voivat rakentaa vankan perustan. Kyllä. Jopa kyykyt ja punnerrukset voivat tehdä eron. Johdonmukaisuus on varmaan avainasemassa.
Kuinka usein pitäisi treenata? Ihanteellisessa tilanteessa 2 tai 3 kertaa viikossa on hyvä alku. Kuulostaa hallittavalta. Entä venyttely? Venyttely on ratkaisevan tärkeää. Se täydentää voimaharjoittelua ja parantaa joustavuutta. Lisään ehdottomasti venyttelyä rutiiniini. Huomaat hyödyt hetkessä. Arvostan neuvojasi. On aina hyvä olla suunnitelma. Lupaamme kannustaa toisiamme tällä matkalla. Ehdottomasti. Yhdessä voimme vahvistaa kehoamme ja välttää vammoja. Kohti terveellisempää ja vahvempaa tulevaisuutta.